Bö. Tänään ajellaan sitten tällaisella uudella Tesla Model Y Perfillä ja eihän tästä ole monta viikkoa, kun tää vasta Suomeen tuli ensimmäisestä ja nyt sitten on koeajojen aika. Tosin nämä on nyt vaan tällaisia muutaman päivän koeajoja, että tässä en nyt päässyt ajaa tätä mun vakiolenkkiä. Että tää jää aika tyngäksi nyt tää koeajo, mutta kyllä tässä nyt jo aika paljon saa fiilistä tästäkin. Ja sitten videon loppupuolella testataan sitten tietysti kiihtyvyyttä ja siihen ajattelin, että me voitaisiin käyttää tällaista uutta apuvälinettä nimeltä Labubu, joka unboxataan myöskin sitten tuon videon lopussa. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Mut nyt ekaksi mennään katsoa vähän ulkopuolelta, miltä uusi Model Y Perfi näyttää. Ja no, korissahan ei sinällään ole mitään uutta. Sama kori kuin tässä Juniper-päivityksessä on näissä long range-malleissakin ollut ja takavedossa. Eli pellit tai alumiinit, suurin osa koristahan on alumiinia, niin nehän on ihan samat tietysti Perfissäkin. Ja erot löytyy sitten vanteista, jotka on nyt sitten 21-tuumaset, todella näyttävät, ja takarenkaat, olikohan ne 275, että pikkusen edessä kapeammat ja takana sitten leveämmät vanteetkin. Ja puskurit on myöskin pikkusen muotoiltu eri tavalla, ilmanottoaukkoa löytyy vähän eri lailla tuolta etupkurista, ja nyt tää yhtenäinen valonauha on sitten keulassa sekä perässä. Perässä se vielä vähän niin kuin heijastuu ton takaluukun kautta, eli se on ihan näyttävä kokonaisuus. Ja ehkä nyt ulkojuttuihin, ulkonäköön ja valoihin liittyy myöskin toi lätäkkövalot sit noissa ovissa, niin nehän on ton batchin näköiset samanlaiset, tosi tarkat ne kuviot, mitkä sitten tohon kynnyksen eteen ilmaantuu, kun avaa oven pimeällä. Ja mun täytyy sanoa, että siellä kun liikkeestä pääsi varsinkin vertailemaan näitä long range perusmallia ja Perfiä, niin kyllä tää aika paljon muhkeammalta näyttää näiden puskureiden takia. Ja sitten tietysti takaluukusta löytyy vielä toi hiilikuitulippa vähän siellä antamassa, pienentämässä ilman pyörteilyä ja lisää myös näyttävyyttä kyllä selkeästi. Et ihan perinteiset muutokset, mitä nyt sitten näissä Perfeissä on ennenkin ollut. No ehkä sitten tietysti nuo punaiset jarrusatulat vähän pilkottaa sieltä vanteiden puolien välistä ja vanteissa on siis tollaset vähän pölykapselimaiset muoviosat sitten lisänä, jotka pienentää sillä saadaan sitä ilmanvastaa pienemmäksi, kun se on vähän umpinaisempi se vanne. Mutta halutessaan ne voi kyllä sitten poistaa. Sitten saa vähän enemmän kisasemman ulkonäön vielä. No sitten täällä etupenkillä sisäpuolella, niin täällähän on tietysti nyt nämä uudet istuimet, joissa on nyt vihdoinkin vähän lisää tätä sivutukea, varsinkin selkänojassa, niin tähän on saatu lisää sivutukea. Ja nyt tietysti kun on tää Juniper-päivitys, niin jäähdytetyt penkit löytyy myöskin. Mutta ei tää istuinosan sivutuki nyt ole kovin voimakas, että tässä on sen verran suorituskykyä tässä autossa, että en panisi kyllä yhtään pahakseni, vaikka olisi vähän jyrkemmät vielä nämä jakkarat tuosta istuinosankin osalta. Mutta etureunaa saa säädettyä myöskin pituussuunnassa ja nyt alkaa olla kyllä aika kohdallaan penkki. Ihan ehkä aavistuksen vielä, jos saisi etureunaa ylemmäs tai ehkä vielä mieluummin haluaisin laskea koko penkkiä alaspäin, koska mulla on nyt vähän sellainen olo, että istuisi akvaariossa. Mä en nyt muista, oliko tää sama fiilis aikaisemminkin, mutta ehkä tässä koko autossa on se semmoinen tietynlainen keveys läsnä, koska tää on oikeasti tosi kevyt kokoisekseen. Mut myöskin se, että lasilinja on aika alhaalla ja aika monessa muussa autossa se lasilinja on tosi korkealla ja istutaan siellä niinku aika syvällä autossa, niin tää on pikkusen poikkeuksellinen siinä kohti. Mutta tavallaan se tuo sitä sellaista keveyden tunnetta myös sitten tähän autossa olemiseen. No takapenkille ei ole mitään ihmeellistä muuta uutta. Siellä on toi Juniperin keskinäyttö tuolla takapenkkiläisillekin, että vähän pientä luksusta. Takaluukussa ei myöskään mitään isoja muutoksia, mutta ilmeisesti toi hattuhylly on nyt muuttunut, koska se on useammassa osassa taittuu sitten kasaan ja sitten sen saa työnnettyä oikeastaan siitä paikalleen sinne taakse, jos se on tiellä, niin ihan yhdellä kädellä, että se on paljon helpompi käyttää kuin ne aikaisemmat viritykset. Mutta edelleen hyvin tila käytetty, varsinkin ne syvät kotelot siellä sivuissa, niin hyvä juttu, että tila käytetään maksimaalisesti. Tavaratilahan on litroissa kyllä aika huikeasti verrattuna kilpailijoihin. Ja lattian alta löytyy sitten vielä vähän lisää säilytystilaa ja frankki myös.
Tässä autossa nyt tietysti tärkeintähän on se suorituskyky. Ja jos nyt ihan lukuja katsotaan, niin 3,5 sekuntia 0-100. Katsotaan tuossa videon lopulla, että toteutuko se vai mihin me jäätiin. Teslahan ei ilmoita auton tehoja eikä vääntöjä virallisesti, ainoastaan nämä suorituskyvyt. 250 oli huippunopeus tälle autolle, eli suorituskyky on vähintäänkin riittävä tämmöiseen perheautoon. Mutta arviolta ehkä se 4,5 hevosvoimaa sitten voisi olla se teho, mitä noista etu- ja takamoottorista löytyy. Ja nyt on siis, olikohan nyt niin, että molemmat moottorit on uusia ja sen takia nyt vähän suorituskykyarvot on parantunut. Mutta nyt valitettavasti, kun ei nyt päästä edes vähän pidemmälle koeajolle, niin ehkä nämä kokemukset vähän jää ohuiksi nyt tästä ajamisesta, mutta kyllä tämä vähän niinku kutkuttelee tai yllyttää taas tämäkin auto semmoiseen. Ja se tulee mun mielestä siitä, että tämä tuntuu niin jotenkin kevyeltä ja sellaiselta herkeeltä. No ehkä se johtuu myös siitä, että mulla on nyt se ajodynamiikka on tässä insane-asennossa, panas toi chilli, niin sitten tää on vähän laiskempi tää kaasupolkimen vaste, eikä on niin äkäisen tuntune, mutta tuolla insaneillä niin se on hyvin terävä toi kaasupolkimen vaste. Mutta se semmonen keveys, tää autohan painaa vaan vähän yli 2000 kiloa. Jos nyt vaikka otetaan joku i4 Bemari, ei nyt ole kovin vertailukelpoinen ehkä tilojen suhteen, tää on selvästi tilavampi, mutta se on useamman 100 kiloa painavampi kuin tää. Ja se kyllä tuntuu tässä autossa. Tavallaan jonkun mielestä se keveys voi tuntua vähän sellaiselta laaduttomuudelta, että noi niin sanotut premium-merkit, niin niissä sitten sitä painoa kun on enemmän, niin se tuntuu vähän rauhallisemmalta se auto. Mutta siinä on sitten kääntöpuoli myös tässä suorituskyvyssä. Joudutaan sitten antaa vähän tasoitusta tai sitten tarvitaan enemmän tehoa ja enemmän kulutusta. Eli tässä päästään sitten pienempiin kulutuslukemiinkin tämän keveyden ansiosta osittain. On muuten helppo ottaa toi ylinopeusvaroitin pois. Yksi painallus tuosta näytöstä. Muut vois ottaa vähän mallia tästä. Jos nyt hypätään tähän käyttöliittymäpuoleen, niin tämähän on ollut aina Teslan vahvuus ja sitä se on edelleen. Että eihän täällä mitään suuria muutoksia ole tullut. No mä oon nyt ehkä vähän huono kertomaan mistään muutoksista, koska en nyt niin tarkkaan seuraile näitä Teslan käyttöliittymäkehitystä, mutta jos sama meininki on jatkunut kuin mitä silloin 3-4 vuotta sitten, kun mulla oli se Model 3 Tesla, niin päivityksiähän tuli kerran kuussa ja parannuksia ja korjauksia. Ja nyt sitten tietysti hallintalaitteista, niin nythän ei ole kuin tämän vasemman puolen vilkkuviiksi, eikä siitäkään saa mitään muuta kuin ne vilkut vaan. Eli pitkät valot otetaan sitten tästä ratin vasemmasta pienasta, samoin sitten toi tuulilasin pesuri ja sitten täältä oikealta puolelta saa nuo kamerat päälle ja äänikomennot ja sitten myöskin toi vakkari aktivoidaan tuosta painamalla rullaa. Ja sitten ajosuunta valitaan tuosta näytöltä. Tuosta näytön vasemmassa reunassa on tommonen auton kuvake ja sitten kun liuutetaan sitten ylöspäin, niin menee D päälle ja alaspäin, niin R päälle ja sitten kun painetaan keskeltä, niin sitten se laittaa parkin päälle. Että on kyllä helppo käyttää. Mitä sitä muuta tarvii oikeastaan? Kyllä nämä riittää ihan hyvin. Niin, vielä tähän suorituskykyyn, niin potkua löytyy kyllä aika mahtavasti, että kyllä tämä niinku tuntuu, ne ensimetrit tällä autolla tuntuu silleen, että tässä ajetaan nyt superautolla, vaikka tämä onkin naamioitu perheauton vaatteisiin, mutta kyllä potkua löytyy tuolta. Ja se keveys, sitä ei passaa unohtaa, se on aika oleellinen osa sitä suorituskykyä. Ja tavallaan koko tätä Teslan filosofiaa. Tehdään kaikki mahdollisimman minimalistisesti, siitä tulee vähemmän kustannuksia, se on kevyempää, silloin kulutus on pienempää, se auto on edullisempi. Mutta sitten tästä sisämelusta, niin tämä ei ole kyllä nyt ihan hirveästi parantunut, rengasmelu on ja selkeästi se tulee tuolta takaa enemmänkin kuin edestä. Tietysti kun rengas on aika ohut, siis kumi on ohut ja rengas on leveä, niin silloin sitä melua tulee, että kyllä tässä vähän joutuu antaa sitten long rangeille ja takavedolle tasotusta sitten tässä sisämelussa ja matkustusmukavuudessa. Nyt ajetaan tällaista 85 tässä. Aika karkeata asfalttia, ei nyt ihan mitään tuoretta enää ole tää asfaltti, niin jonkun verran meteliä tänne tulee. Jotenkin täällä on kyllä niinku semmonen hyvä fiilis tässä autossa. Ei nyt tietysti liity tähän performance-varusteluun, mutta että molemmille puhelimille on langaton latauspaikka tossa. Ei monessa muussa autossa ole tällaisia pikkujuttuja.
Että kyllä tämän auton kanssa on kyllä todella helppo elää arkea. Ja sitten toi puhelinäppi, yleensäkään niin näihin koeajoautoihin, niin todella harvoin miltään muulta merkiltä saa puhelinäppiä. Jossain vaiheessa niissä oli aina autossa mukana puhelin, mutta se, että sen oman puhelimen saisi kytkettyä siihen autoon, niin se on niinku ollut lähes mahdoton tehtävä, koska muilla merkeillä se on niin hankalaa se kytkeminen. Se on niin monen mutkan takana. Mutta Teslan puhelinnäppi oli, sieltä tuli yksi sähköposti, jossa oli linkki ja muutama painallus ja plops. Se oli tuossa mun Tesla-appissa tää puhelin. Miten helppoa voi olla? Miten muut on saanut sen niin hemmetin vaikeaksi, kun Tesla näyttää, että näin se tehdään. Naps, naps, naps. Ja sieltä saat säädettyä kaikkea mahdollista. Saat avattua ovet ja tarkistettua kaikki. Mahdottoman helppo kyllä toi appi. Nyt siirrytään tuohon moottoritielle, niin päästään vielä vähän kuuntelemaan. Kyllä tää aika mukavasti näitä mutkia imee tää alusta. Tavarat vaan ei pysy kyydissä. Tää on aina tää tehokkaiden sähköautojen ongelma normaali perhe-elämässä tai elämässä, kun kuitenkin on tavaraa. Ja pientä tuollaista moottorin vinkumista kuuluu ja vikinää, mutta oikeastaan se kuulostaa aika hyvälle. Mielelläni vähän kuulenkin ääniä, kuitenkin aitoja ääniä. Eli tältä se nyt sitten näyttää. Painetaan kaasu ja jarru yhtä aikaa ja sitten jarru irti! Ja kyllä lähtee. Ja 120 oli hetkessä. Nätisti kyllä menee. Se on aika raju toi alkurepäsy, että monella muulla autolla se teho annetaan sitten vasta suuremmissa nopeuksissa, mutta Teslalla on kyllä ihan huikeen hyvä toi luistonesto ja säätö. Johan se on plädissäkin nähty, että vaikka on 1000 hevosvoimaa, niin sitten on lähes mahdoton saada sutimaan sitä autoa. Ja sitten taas joku kiinalainen sähköauto 200 hevosvoimalla niin sutii kuivalla asfaltilla mutkassa. Pientä eroa. Mennään 120 ja jonkun verran tässä nyt on tätä kohinaa, rengasmelua ja tietysti vähän tuulen suunnasta riippuu, että tuleeko muita tuulen kohinoita. Mutta olisahan tällaista kiva päästä kokeilemaan joskus vähän mutkaradallekin, että millaisia G-voimia saadaan sitten sivuttaissuunnassa. Et kiihtyvyydessä on kyllä varmaan olla aika lähellä yhtä G:tä. Sähköauto-ominaisuuksista vielä. Yhden polkimen ajo tietysti löytyy Teslasta. Sitten löytyy 250 kilowattin pikalatausteho. Ei nyt tietenkään mitään 800 volttisten huipputehoja, mutta se on kuitenkin osoittautunut aika luotettavaksi se Teslan lataukset ja lämmitykset. Valitettavasti nyt ilmeisesti ei vieläkään saa sitten laitettua sitä akun esilämmitystä niin, että se olisi muille latureille. Korjatkaa tuonne kommenttikenttään, jos on väärässä, mutta näin mä oon ainakin ymmärtänyt. No niin, heti tuolla videossa sanoin väärin, eli nyt kun laitoin ABC-latauksen kohteeksi, niin tähän alkaakin lämmittää akkua. Eli se tunnisti, että nyt on latausasema ja akun esilämmitys toimii nyt sitten kolmannen osapuolen, siis toisen osapuolen latureille myöskin. Hieno homma. Hieno homma. Koko ajan kehittyy. Ja sitten sitä V2L ei nyt vielä ole Teslassa. Mä tiedän, että jotkut on käyttänyt sellaista kiinalaista adapteria, eli kolmannen osapuolen adapteria, jolla sitten sen on saanut toimintaa kyllä, mutta siinä on sitten aina omat riskinsä. Mutta sitten hintapuoli, sehän aina kiinnostaa ja Teslan kohdallahan saat melkomoisen paketin suhteellisen edulliseen hintaan. 63 000 euroa on tää lähtöhinta tälle autolle. Tosin paljon varusteitahan tähän nyt ei pystykään ottamaan, että varmaan jonkun värin voi valita. Vetokoukkukin tulee aina mukana, 1600 kiloa jarrullista vetomassaa, eli hyvät speksit. Et 63 000 saa kyllä aika paljon autoa, varsinkin jos tykkää vähän liukkaammista sähköautoista, niin silloin tässä on kyllä aika hyvä vaihtoehto. Että monella muulla merkillä puhutaan sitten ehkä 10 000 lisää hintaa, että päästään näihin samoihin kiihtyvyyslukemiin. Teholukemat saattaa niissä ollakin vähän enemmän, mutta kiihtyvyyslukemat on samaa luokkaa. Et kyllä tässä varmaan niin kun ne, jotka on Tesloihin tottunut, niin ei tule pettymään tämän auton kanssa. Et kyllä tämä penkkiuudistus on nyt ehkä niin kun yksi niistä pienistä jutuista, mitkä on vielä montaa tässä kaihertanut tämän Teslan osalta. Et performance-auto ja silti penkit on vähän niin kuin
liukkaat kirkon penkit, ettei meinaa pysyä ollenkaan kyydissä, niin nyt on pikku parannus tullut siihen hommaan, mutta olisi vähän saanut olla istuinosa vielä jyrkempi. Ja vielä on pakko mainita tää väri, nimittäin tää väri on kyllä mun mielestä hieno, tää punainen. Näyttää olevan, että nämä kaikki lehdistöautot onkin näitä punaisia, että kyllä se on Teslalla huomattu myöskin, että tää väri sopii tähän autoon todella hyvin. Että suosittelen, että käykää kokeilemassa, ainakin Petikossa pääsee jo kokeilemaan näitä sekä yritys- että henkilöasiakaspuolella, niin käykää itse toteamassa kiihtyvyys ja käykää kommentoimassa tuohon alle, että mitä mieltä olette uudesta Perfistä. Voisiko tässä olla teidän perheen superauto vai kääntyykö katseet kuitenkin johonkin perinteisempiin automerkkeihin? Ja vaikuttaako teidän valintaa Elon Muskin toiminta? Nythän viimeisten tietojen mukaan niin Elon Musk on sanonut, että tämä autopuoli tulee olemaan jatkossa vähän sellainen sivujuonne, että ne robotit tulee olemaan sitten se ykkösjuttu tulevaisuudessa. Ja varmasti sieltä onkin niin kuin enemmän rahaa kauhottavissa näistä autoista, kun kilpailu alkaa täällä olemaan jo aika kova. On kyllä kiva ajaa näitä. Oho, jopa vähän liukas tossa oli. Vähän jopa pito karkasi etupyörältä, mutta ei paljon. On kyllä huikea sivuttaiskiihtyvyys. No niin, nyt ollaan sitten täällä moottoritien varressa ja olisi tarkoitus testata tätä Tesla Model Y Performancen suorituskykyä. Ja mähän olen yleensä käyttänyt tässä tällaista Raceboxin GPS-anturia, joka sitten mittaa tämän kiihtyvyyden, mutta nyt mulla on joku ihan uusi laite tai tarvike tähän hommaan. Nimittäin mulla on ajatus, että mä käyttäisin tässä tällaista uudenlaista menetelmää, ja sen menetelmän nimi on Labubu. Eli mä sain tällaisen lahjaksi suoraan tuolta Kiinasta. Nämä on kuulemma nyt ihan kuuminta hottia nuorisolaisten, varsinkin nuorten naisten ja tyttöjen mielestä, ja mä ajattelin nyt unboxata tässä tällaisen Labubun. Nämä on kuulemma tosi suosittuja ja vaikeita saada täällä Euroopassa, että näistä joutuu maksaa jopa 3-kertaisen hinnan täällä Euroopassa. Niin tässä on kai sitten tosi jännittävää, että millainen Labubu täältä tulee, että voi olla, että jos tulisi sellainen erikoinen, oliko se joka 72. on sellainen musta. Katsotaan nyt, onko tässä. Ja sitten tässä piti varmistaa, että tässä on näitä aitousjuttuja. Tää kai nyt, mä en nyt tiedä, onko tämä aito, mutta ainakin tässä on tällaista kiiltävää juttuja. Kai tää sitten on. Katsotaan, tosta se varmaan avataan. Noin, tässä sieltä paljastuu. Sieltä paljastuu joku pussukka. Ja sitten täältä pitäisi paljastua myös tällainen kortti. Lojal. Joo, okei. Semmonen paljastuu. Sitten täältä löytyy kai se Labubu. No, vähän se nyt kuultaa jo jotain muuta väriä kuin mustaa tai harmaata. Että veikkaanpa, ettei nyt ollut se harvinainen Labubu täällä. Katsotaan, mikä sieltä tulee. Oi, sehän on hienon värinen kuitenkin. Tällainen vähän tämmönen oranssin keltainen. Mulla oli ajatus, että sen laittaisi tähän peiliin roikkuun, mutta milläs mä sen nyt laitan roikkuun? Tästä kulmasta näkisi, että mikä se kiihtyvyys on, millä tämä auto kiihtyy. Voitaisiin kuitenkin katsoa, millä sen saisi kiinni. No niin, nyt on meidän mittaväline kiinnitetty tuollaisella jutulla tuohon peiliin kiinni. Ja sit voitaisiin varmaan ottaa tää kiihdytystesti, että miten tässä käy. Täältähän pitää valita tietysti ajodynamiikka, insane, kiihtyvyys, launch mode käytettävissä. Paina jarrupoli pohjassa eli painetaan kaasujarru yhtä aikaa, sitten päästetään jarru irti. Silleen se pitäisi lähteä. Mennään sitten kokeilemaan. Mennään tuohon tolpalle, missä on suunnilleen tasasta ja siitä lähdetään. Tästä on joskus ennen kokeiltu ja näkee hyvin, ettei tule ketään tuolta toisesta suunnasta. Kattokaa nyt sitten, että missä kulmassa Labubu menee, kun kiihdytetään kunnolla. 3, 2, 1. Ja satanen oli siinä. 3,74 näyttäisi olevan toi kiihtyvyysanturin mukaan toi kiihtyvyys. Eli ei nyt päästy ihan siihen 3,5. Meillä on kyllä akku 93%, se ei ainakaan pitäisi vaikuttaa. En tiedä, onko nyt ihan optimi lämpötilaa kuitenkin. Oisko tällaisesta Labubusta nyt sitten karvanoppien korvaajaksi? Nämä on kuulemma kyllä sen verran haluttua tavaraa, että saatetaan rikkoa auton ikkunoitakin, että ehkä tätä nyt ei kannata siihen jättää pidemmäksi aikaa seisomaan tuohon. Käy kommentoimassa, mitä mieltä oot. Toimiiko tää hyvin kiihtyvyysanturina tää Labubu? Toimiiko se karvanoppien korvikkeena? Mut käykää itse toteamassa ja koeamassa ja käykää tilakanava, jos et ole vielä tilannut, ja palaamme seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!